päivin ulos. Varmaan työtila itse puolustamassa. Eikä siellä ranssussa ne. Sitten kohtaisempia kummitustarinoita. Työkoulusta. Kaikkia koulusta. Kyllä hienosti sommiteltu vaikka. Aika on vielä hirveet jympät siellä. Komitaskuvia. Sikapesteis. Kuohun. Se oli sitten, mitä? Kannatakke. Mulla on ollut vahva. Niin. Me ei ole päässyt mihinkään. No, pois. Mikolle. Tota ruveta raivaan tota. Kato, kun meidän pitää tätä puita. Löytää tämä on tämmönen arvo. Mun mielestä. Lau. Tää on nyt hyvä. Mutta onko meidän mitään sitä taustamusiikkiä? Sanni voi laittaa varmaan sen valon jo päälle. Se. Me poltetaan tuo oli jo. Soita Roadrunner. Ainoa negatiivinen asia. Mä tuolta veistoluokasta tää kuva. Luokasta. Mutta hetki pitää odottaa. Joo. Että täysin kummitustalona ruuhkana mennään, niin varokaa. Hyvä. Kuinka hyvin näkyy, että hengittää? Me ei ole täydellisiä. Niin mulla on tiedotuksia makkaroista. Se mitä jäi ylijäämään sieltä nuotiolta.